Tässä Raahen esittely minuutissa Lassi Hurskaisen malliin. Raahe on aina ollut koulukaupunki, mutta myös sitten tämä matkailu on erityisen tärkeä. Eli meillä on upea saaristo, tunnustusta saanut saaristo, ja sitten tämä upea vanha kaupunki, jonne kehtaa kutsua matkailijoita. Raahelaiset on tosi ylpeitä tästä meidän merellisestä menneisyydestä, ja arvostamme tätä merimiesväkeä, joka on kuitenkin ollut tärkeänä osana porvareiden kanssa rakentamassa tätä meidän kaupunkia semmoiseksi, mitä se tänä päivänä on. Matkailijalle Raahe on aivan erinomaisen kompakti kaupunki. Täällä pystyy tosiaan kilometrin puolentoista säteellä kaikki mahdolliset hyvät palvelut löytämään. Kaupan alan palvelut, mutta ennen kaikkea tämä luonto, meidän rakas saaristo ja muut. Merellinen ympäristö. Yhteistyössä hyvän tuulen Raahe.